Rannalla sattuu. Oli aurinkoinen ja lämmin päivä rannalla. Milla lähti uimaan. Onpas aurinkoinen päivä, minä menen uimaan. Yhtäkkiä oli äkki syvää ja Milla vajosi pohjan. Rannalla oleva Pertti huomasi Millan ja lähti pelastamaan häntä. Pertti ei myöskään huomannut äkki syvää ja vajosi pohjaan. Apua. Milla pääsikin yhtäkkiä ylös ja lähti kotiin syömään. Kalastaja tuli silloin kalastamaan ja kalasti vahingossa Pertin. Oho, mikä saali. Sitten kalastaja huomasi, että ongessa ei ollut kala, vaan ihminen. Kalastaja veti Pertin rantaan ongella. Pertti kiitti kalastajaa. Samalla Milla tuli rannalle ottamaan aurinkoa ja Pertti tuli Millan viereen ottamaan aurinkoa.